Moikka investoijien katsojat ja tervetuloa seuraamaan Efecten pääomamarkkinan päivän jälkeistä haastattelua yhtiön toimitusjohtaja Niilo Fredrikssonin kanssa. Nyt oli historian ensimmäinen CMD Efectelle. Jutellaan vähän kuulumisesta, mitä Efect oikeastaan kertoo tässä CMD-aikana ja minkälaisen suuntaan yhtiö on menossa. Mutta Niilo, ihan ensin alkuun tässä on vedetty tuhti pakkaus Efecten kuulumisista, niin vieläkö sun riittää virtaa jutella sijoittajille Efectestä? No joo, kyllä nyt taas jaksaa. Otin tuossa yhden kettukarkin ja vain on pari sanaa kollegojen Stefani ja Santerin kanssa, niin ilman muuta. Mahtavaa. Aloitetaan ihan ensiksi siitä, että miksi lähditte tekemään CMD:tä nyt. Yli 4 vuotta kuitenkin pörssi taivalta takana ja nyt ensimmäinen pääomamarkkinan päivä, niin miksi juuri nyt? No nyt oli oikea aika. Nyt on 4,5 vuotta siitä, kun Efecte listautui. Ja moni niistä asioista, mitä me silloin suunniteltiin ja asetettiin tavoitteeksi, on toteutunut. Me tehtiin silloin niihin aikoihin investointia Saksan markkinaan ja nyt voidaan sanoa, että me ollaan onnistuttu tekemään onnistunut markkinoille meno Saksaan. Toki siellä on niin kuin vielä hirveästi mahdollisuuksia ja voidaan kasvaa lisää, mutta kuitenkin on saatu siellä stabiili tiimi ja business aikaiseksi ja me ollaan pystytty kasvaan SaaS-liikevaihdossa mitattuna hyvin tasaisesti, konsistentisti, yli 20% joka ikinen kvartteri. Nyt tässä viimeiset 17 kvartteria meidän kannattavuus. Silloin oltiin reilusti tappiolla investointien takia ja sanottiin, että tässä kun skaalataan tätä bisnestä, niin sitten Efecte pystyy tekemään voittoa. Ja viime vuonna tietysti oli sitten meidän tämän listautumishistoria paras tulos ja tietyssä mielessä koetaan, että ollaan osoitettu tämän bisnesmallin vahvuus, meidän SaaS-metriikat. Myöskin näyttää siltä, että me pystytään tekemään tässä hyvää bisnestä ja kasvamaan kannattavasti. Ja tuntuu, että nyt on oikea aika sitten aloittaa Efecten kasvutarinan seuraava vaihe. Niin tässä seuraavassa vaiheessa laitte lisää panostuksia kasvuun, eli investoidaan vähän enemmän sieltä teidän kannattavuudesta sinne kasvun puolelle. Niin mikä oikeastaan on muuttunut nyt, kun tämän muutoksen teette? Jos mietit viimeisiä vuosia, mikä on muuttunut teidän ympäristössä ja miten se sitten tähän uuteen strategiakuvaan sopii? Jos pelaa taaksepäin, niin varmasti yksi asia, joka on muuttunut tai josta on opittu lisää, on se, että tämä digitalisaatio ja automaatio vähän jatkuu ja jatkuu. Ja markkinakasvu myös jatkuu ja jatkuu. Ja jos ajattelee, että alun perin ajateltiin, että okei, kasvan taas muutama vuosi ja sitten varmistetaan, että pystytään toimimaan korkealla kannattavuusasteella ja ei tiedä, että miten se markkinakasvu taas jatkuu. Nyt me on opittu, että se vaan jatkuu ja itse asiassa oma fiilis, niin kuin sanoin tuolla pääomamarkkinapäivässäkin on, että ei olla vielä lähelläkään tämän markkinakasvun loppua. Ja mitä se tarkoittaa on, että markkinoita edelleen jaetaan. Ja kun markkinoita jaetaan, meillä on kilpailukykyinen tuote tänään, miksi ei panostaa pikkasen enemmän kasvuun ja sitä kautta sitten ottaa isompi osuus siitä kasvusta meille. Jos mietit sun omaa fiilistä Efecten tulevaisuudesta ja myös sitä tunnelmaa, miten efektiläiset tällä hetkellä miettii yhtiön tulevaisuutta, niin minkälainen tämä tunnelma yhtiössä tällä hetkellä on? No joo, ylipäätään Efectellä on hyvä meininki. Täällä on kiva olla. Tietysti ei olla eristäytyneitä muusta maailmasta. Ukrainan tilanne on meidän kaikkien mielen päällä. Efecte ei suoraan millään tavalla kärsinyt pakotteista tai tästä tilanteesta, mutta tietysti tuomitaan jyrkästi Venäjä hyökkäys Ukrainaa ja se on asia, joka taustalla tietysti on mielen päällä. Mutta jos katsotaan bisnestä, meillä menee hyvin. Me toistettiin meidän guidance tälle vuodelle ja myöskin nyt julkaistiin uudet pitkän aikavälin taloudelliset tavoitteet, jotka meidän mielestä on aika kunnianhimoisia ja sitten peilaa sekä sitä mahdollisuutta markkinassa, mikä me nähdään, että sitten meidän luottamusta omaan kykyyn tällä tiimillä sitten suorittaa ja kasvattaa Efectestä se johtava eurooppalainen vaihtoehto, joka sitten lopulta
tulee olemaan yli 100 miljoonan euron business erittäin korkealla kannattavuudella. Niin, käytkö vielä tiivisti läpi tämän uuden strategian ne keskeiset kulmakivet, miten tätä kasvua ja Efecten tarinaa viedään eteenpäin? Siellä on toki paljon tuttuja vanhoja elementtejä, mutta käytkö vielä tiivisti läpi sijoittajille, mitkä ne keskeiset asiat on? Joo, toki. Ja tietysti siellä on joitain uusia elementtejä kanssa. Eli nämä neljä elementtiä on kasvu, tuote, meidän ihmiset ja sitten yritysostot. Kasvu viittaa siihen, että me investoidaan nyt vähän enemmän kasvuun. Siellä on kolme tämmöistä kasvumoottoria. Yksi on meidän kansainvälinen laajentuminen. Me laajennutaan uusiin maihin. Tarkoituksena on avata uusia efektitoimistoja tällä strategiakaudella ja myös jatkaa puhtaasti kumppaneiden kautta laajenemista pienemmillä markkinoilla myöskin. Me kasvetaan lisäksi uusasiakashankinnan kautta, me panostetaan uusasiakashankintaan ja me jatketaan sitä, mitä me on tehty erittäin hyvin meidän olemassa olevan asiakaskunnan kanssa tähänkin asti, eli pystytään kasvattamaan liiketoimintaa ja auttamaan koko ajan enemmän ja enemmän meidän olemassa olevia asiakkaita. Eli tämä oli tämä kasvu kulmakivi. Sitten toinen kulmakivi on tuote. Meidän tyyppisessä bisneksessä pitää olla hyvä tuote. Tämä on tuotebisnes ja ainakin jos haluaa pitkällä aikavälillä onnistua, sen tuotteen pitää olla hyvä ja myös pysyä kilpailukykyisenä. Ja sen takia me investoidaan meidän tuotteeseen. Siellä on tosi mielenkiintoisia asioita. Me uudistetaan Efecten itse palvelukäyttöliittymää aika isosti ja monia muita juttuja, joista Santeri kertoi. Ja tietysti nämä esitykset, pääomamarkkinapäiväesitykset, hän taitaa olla Inderesin platformilla nähtävissä, niin voi sieltä katsoa lisää. Kolmas kulmakivi on meidän ihmiset ja kulttuuri, joka on tänä päivänä jo iso Efecten vahvuus. Meillä on huippujengiä täällä töissä kaikissa maissa, hyvä meininki. Ja koetaan, että meidän kannattaa hyödyntää tätä vahvuutta ja myös jatkossa ja panostaa siihen myös jatkossa, koska kun katsotaan ihmisten päätöksiä siitä, että meneekö ne firmaan A vai B töihin. Tuossa Q&A:ssa, tuossa pääomamarkkinapäivässä, se taisi olla Stefan, joka hyvin puhui siitä, miten ei se ole pelkästään raha-asia, että missä saa eniten palkkaa, vaan ihmiset haluaa myös katsoa, että minkälaiseen porukkaan, minkälaiseen kulttuuriin, minkälaiseen tarinaan mä haluan mennä mukaan. Ja se on meille tärkeä asia panostaa jatkossakin. Ja sitten viimeisenä, ja tämä on yksi näistä uusista asioista, on sitten yritysostot. Eli nyt me tuotiin se ihan strategian osaksi yhdeksi neljästä kulmakivestä, mikä tarkoittaa, että tullaan laittamaan siihen. Paljon aikaa on jo, niin kuin tiedätte, aloitettu sitä vähän viime vuoden puolella ja jatkettu nyt, panostetaan siihen. Ja siellä on sitten kaksi eri polkua, että yksi on meidän teknologia-alustan vahvistaminen yritysostojen kautta ja toinen on sitten, että voidaan vahvistaa meidän markkina-asemaa tietyillä valituilla markkinoilla ja saada lisää myyntitoimitusvoimaa ja lisää asiakkaita sitä kautta. Kiitos paljon Niilo tästä tiivistelmästä ja sijoittajille muistuksena, että Efecten pääomamarkkinapäivän nauhoituksen voi käydä katsomassa. Puhuttiin nyt hyvin ylätasolla päivän sisällöstä, niin kannattaa käydä virkasamaisuusyhtiö kiinnostaa yhtään tarkemmin. Kiitos Niilo paljon tästä keskustelusta ja tsemppiä strategian toteutukseen sulle ja Efecten tiimille. Joo, kiitos Antti, mutta pitää vielä yksi kysymys heittää, että viimeksi taidettiin puhua Inderes TV suorassa lähetyksessä hiihtokisasta. Vielä ei ole kutsua näkynyt. Se on siellä to-do-listan perukoilla odottamassa, milloin kutsu lähtee. No joo, pysyykö vielä tällä kautta vai tapahtuuko seuraavana? No joo, mä voin tietysti itsekin olla siinä aktiivinen, että täytyy myös katsoa peiliin siinä, mutta niin kuin sanoit, niin katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. Hyvä. Kiitos paljon Niilo. Kiitos Antti.